Pentti Oinonen oli sun nimesi. Kyllä vaan. Minkälainen mies sinä, Pentti, olet? Oletko miten suuntautunut seksuaalisesti? Mä oon tämän tavallinen suomalainen 60-vuotias. Semmonen pusi nami isä ja äiti, homo ja lesbo, joka käy kaikille. Pitääkö niinku kansanedustajana ollessaan kuunnella äänestäjien mielipidettä? Minä en kuuntele, minä oon tottunut siihen pirusanomaan. Se on viihdykettä. Se on viihdykettä. Tuli sellainen kokeilun halo, että miltä se tuntuisi olla miehen kanssa eikä se ole sitten jäänyt yhteen kertaan. Miksi yksi synti on pahempi kuin toinen? Oletko itse synnitön? Monestikin se ryhmästä riippuu, mutta kaikilla täytyy olla tasavertainen mahdollisuus mennä avioliittoon, kasvattaa lapsia homo- ja lesbopareilla. Tämä Raamattu on niin vanha kirja. Monta tuhatta vuotta vanha kirja, että ei sen sanoma ja kirjoitukset käy tähän päivään. Kuka teille on antanut valtakirjan muuttaa pirusanomaa? Mikä on se pääteema? Kyllä se vaan tämänkin 6 vuoden aikana, mikä minä nyt olen ollut. Niin ei mene kauan, kun siellä nais- ja miesparit huutelevat ja kähmivät toisiaan ja mitä minä itse edustan ja luulakseni suurin osa Suomen kansalaisista. No niin, aika on mennyt nopeasti. Ohjelma alkaa olla lopuillaan. Kiitos, Pentti Oinonen. Kiitos. No hei. Pusi nami homopari. Kuin myös siunausta. Siunausta sinulle.